doing one. What we learned last time. Use the bigger tools. It's faster. Whenever you can. Whenever you can. I mean, of course I knew that already, but sometimes I forgot. And especially when I'm tackling a little new kind of stuff, it's like a fresh start. Tuonne nämä nuo pienet terälehet tosta ja pienet terälehet ja ulkoreun. Tämä pitäisi kyllä ihan oikeasti teräuttaa tää meikäläistä. Tautta. Se on sydän chakra, eli heart chakra. Tämä on niin pientä. Ja pienemmäksi vaan menee. Nyt tulee isommalle.
Adern. Täällä on vähän hallitumpaa, kun se on tehtyä vähemmillä liikkeillä. Nämä kuvaa terälehtiä, mutta eihän terälehätkään ole. Luonnossakin ne on kuitenkin yleensä vähän sellaisia eläväisen näköisiä. Eikä viivottimella piirrettyjä. Tämä on vähän haasteellista nämä reunat, kun tämä on tämmöistä soft linoleumia, niin tämä taipuja antaa periksi. Niin no ei ole niin lähellä tuota reunaa oikein riitettä. Lähtee pikkasen niin karkuun tässä lopussa. Siistitään tätä vielä.
nyt ottaa ne tiimiksi. Noin on vielä aika paljon. Jätin noihin aika paljon ekstra reunaa noihin terälehtiin. Ehkä se olisi, jos vetäisi ihan tällä. Voi hyvä. No, se pitää sitten melkein testata ennen kuin... Testata ennen kuin atkoja loistetaan. Noin. Puolisen tuntia meni yhteen.